Laakkonen kärsi lapsuudesta asti sydänviasta, kun elämä näytti olevan kaikin tavoin umpikujassa, hän sai yllättäen uuden elämän ja myöhemmin jopa uuden sydämen. Lämpimästi tervetuloa tähän ohjelmaan, Pirkko. Kiitoksia. Tässä tänään puhutaan hieman tämmöstä sairaudesta eli sydänviasta ja sinulla tämä alkoi tämä oireilu jo lapsena, eli voitko vähän kertoa siitä, miten tämä tuli ilmi tämä vika? Niin, ensimmäisen kerran se tuli ilmi kun olin kansakoulun ensimmäisellä luokalla ja silloin kahdeksanvuotias kun hiihtokilpailussa ensimmäisen kerran hiihdin. Ja, ja Hiihdin tietysti niin kovasti kuin jaksoin, mutta sitten sen hiihdon jälkeen tuli tosi vaikea olo rinnassa. Ja sitä kesti ihan pitkän aikaa ja iltaan asti ja ihme kun jaksoin hiihtää kotiin takaisin. Ja ja sitten äiti käytti myöhemmin lääkärissä, niin lääkäri kertoi, että minulla oli ollut rytmihäiriö ja sain ensimmäiset sydänlääkkeet kahdeksan vuotiaana. Mm. Tosin en paljon niitä sitten kuitenkaan käyttänyt. Millä tavalla tämmöinen sydänvika vaikutti sinun elämääsi? Rajoittiko se paljon? No ei se silloin lapsena paljon, että harvemmin mitään tuli. Että sain aika hyvin niin kun elettyä ilman mitään häiriöitä. Tietysti tiesin sen, että rytmihäiriötaipumus on ja osasin ehkä varoa sitten jollakin tavalla, ettei tulisi. Se hmm. Sinä olet silloin aika pieni vielä, niin pelottiko se? No ei se nyt pahemmin pelottanut, ainakaan silloin vielä, mutta sitten myöhemmin kun tuli enemmänkin häiriöitä, niin kyllä se vähän pelotti. Myöhemmin aikuisena sitten tiesin, että voi tulla Rytmihäiriön jälkeen flimmeri, kammiovärinä, värinä, jopa mm. kuolema. Mm. Sinä sait lopulta sitten diagnoosin tähän, oli vuosi 1977. Niin voitko vähän kertoa, mitä tapahtui, miten päädyit sairaalaan silloin? No olin silloin työstä lomalla talvella ja naapurin rouvan kanssa lähdettiin hiihtämään niin kuin monta kertaa aikaisemminkin. Ja latu oli ummessa ja minä sitten avasin sitä latua, se oli aika raskasta. Ja sitten tunsin, nyt tuli rytmihäiriö. Hmm. Kävin laduille pitkäkseni suksien päälle, mutta ei se auttanut ja vaivoin, jaksoin sitten hiihtää kotiin asti ja koko ajan oli se paha rytmihäiriö päällä. Ja sitten kun mies tuli kotiin, niin hän soitti ambulanssin ja minut vietiin keskussairaalaan ja kun se rytmihäiriö oli kestänyt jo niin pitkään, niin mulla alkoi tajunta heiketä. Ja minut laitettiin hyvin äkkiä, muistan hyvin äkkiä, laitettiin happilaitteisiin ja sitten nukutukseen ja annettiin sähköinen rytmin siirto, joka poltti semmoiset pyörylät kahteen paikkaa rintaan. Ja sillä tavalla saatiin se sinusrytmi eli oikea rytmi sydämeen. Mm. Ja lääkäri sitten kertoi, että minulla on synnynnäinen sydänvika, Wolf-Parkinson-White-syndrooma, Eli vika sähköisessä sydämen järjestelmässä. Hmm. Eli varmaan oli jonkinlainen helpotus saada sille vihdoin joku nimi tälle sairaudelle. No, oli, oli se kyllä helpotus siinäkin mielessä, että kun minä olin lääkärille, eräälle lääkärille valittanut näitä rytmihäiriöongelmia, niin hän vähätteli niitä ja ei uskonut ollenkaan. Ja myöhemmin paperista sain selvitettyä, että siellä luki hypokondrikko, eli luulosairas sitten sinä sait tähän ilmeisesti lääkkeitä ja pystyit niiden avulla elämään ihan sitten normaalia elämää ja arkea. Joo, silloin 77 vuodesta niin aloin sitten käyttää ihan jatkuvasti lääkkeitä ja se rytmisiirron jälkeen se aika oli tosi vaikea, että ei löytynyt oikein sopivia lääkkeitä ja sitten... Nukkuminen oli niin vaikeaa, että kun en voinut nukkua kuin oikealla kyljellä. Sen takia tässä on muisto tämä luomi lupottaa, kun on aina nukkuna monta vuotta oikealla kyljellä. Ja sit jos Yritin nukkua selällä, niin se rytmihäiriö tuli silloinkin usein ja vasen kylki oli aivan mahdoton. Tämän sydäviä lisäksi elämäsi alkoi kasantaa muitakin ongelmia, monenlaista vaikeutta. Haluatko kertoa vähän tästä, millaista elämä oli pahimmillaan? No tuota, sitten kun rytmihäiriöt todella paljon lisääntyi, niin se oli jo iso ongelma. Mm. Sitten miehellä oli yritys ja yrityksen velat alkoi kasaantua. Ja ulosottomies kävi usein muistuttamassa meillä, että tämä teidän oma kotitalonne on ulosmitattu. Mm. Toimeentulokin oli niukkaa ja piti säästää ruuastakin. Ja sitten meillä oli vielä avioliittokriisi menossa ja oli varattu aika asumusero sovittelijalle. Se oli silloin pakko siihen aikaan käydä sovittelijalle. Ja, ja, minä olin todella ahdistunut ja rauhaton ja ajattelin, että kuolema olisi kaikkein helpoin ratkaisu selvittää nämä kaikki ongelmat. sen sijaan, että olisit kuollut, niin sait tavallaan uuden elämän, eli sinä löysit ihmeellisen avun. Haluatko kertoa tästä, mitä sinulle tapahtui? No niin, siinä oli ollut todella vaikeita vuosia ja, ja, tuota, ja, sitten minä kuulin, että Niilo Ylivainion kokouksissa on parantunut ihmisiä. Ja hän oli tulossa syksyllä 1978 sitten Joensuuhun. No minä tietysti halusin sinne. Mutta uskon asiat eivät olleet ollenkaan minulla niin kuin mielessä. En ollut kiinnostunut niistä. Mutta halusin parantua sydänviastani. Ja pitkään piti jonottaa ennen kuin pääsin puhujan eteen. Hän, minä en kerinyt kertoa mitään sydänviasta. Niin hän ensimmäisenä kysyi, kysyi, että oletko uskossa. Minä vastasin, että kyllä minä luen iltarukouksen. Ja käyn joskus kirkossa. Hän sanoi, ei riitä. Haluatko tulla uskoon? Sen enempää miettimättä sitten, niin minä vastasin, että haluan. Ja siinä tarjottiin sitten vielä sielunhoitajan kanssa keskustelua, ja minä sitten menin sinne ja, ja sain hänelle kertoa kaiken, mikä oli niin kuin painanut minun mieltä 30 vuoden ajan. Ja ja sitten kun sieltä läksin pois, niin oli niin kevyt olo. Tuntui, ettei jalat koskettaneet maata. Olin saanut synnit anteeksi ja uskon Jeesukseen. Ja olin lähtenyt etsimään niin kuin sydämen parantumista, mutta jälkeenpäin ymmärsin, että oli paljon tärkeämpää, että sain uskon Jeesukseen. Ja sinun elämäsi muuttuikin aika paljon tämän ratkaisun no, myötä. No elämä muuttui todella paljon, että... että Mieskin tuli uskoon melko pian tämän jälkeen, ja, mutta sitten kun meillä oli näitä avioeroaikeita, niin sitten aloimme käydä keskusteluja yhdessä kotona. Meillä oli pitkiä keskusteluja. Anteeksi pyydettiin ja anteeksi annettiin. Ja, ja oli meillä sitten niin kuin sielunhoitaja apuakin siinä keskustelussa. Hmm. mutta mutta sen jälkeen, kun saimme asiat selviksi, niin oli semmoinen kiitollinen mieli siitä, että kun emme eronneet, että avioero olisi ollut meidän tapauksessamme ihan virhe. Mm. Ja sitten, tuota, kun oli meillä ollut miehelläni niin isot velat siellä sen yrityksen takia, niin, niin se meidän pikkumökkimme meni kyllä ulosotto. Mm. Mutta sitten ne loppuvelatkin oli niin, suuret, että me laskeskeltiin, että jos Pekka niitä maksaisi niin kuin, niin kuin tuota, palkastaan ulosonton kautta, niin hän olisi vanha mies. Mm -hmm. Mutta neuvoteltiin ja rukoiltiin ja vastaus oli, että hän sai kaikki loppuvelat anteeksi. Mm -hmm. Ja se oli valtavan iso ihme ja rukousvastaus meille nuorille juuri uskoon tulleille ihmisille, että näin Jumala halusi pitää huolta meistä ja sitten kun se meni se mökki, niin sitten ihmeellisellä tavalla sitten saimme, saimme paljon uudemman ja paremman kodin keskustasta. Ei tarvinnut linja-autolla enää otokumpun matkustaa. Mm. Sitten tuli tämmöistä vähän tasaisempaa vaihetta ja sinä jopa ehdit toimia kansanedustana. Kerrotko ihan lyhyesti tästä vaiheesta? Niin. Tuota, vaikka minä en parantunut siellä parantumiskokouksessani kokonaan, niin, kun, niin tulin hyvin toimeen 20 vuotta ihan lääkkeiden avulla. Ja siihen jaksoon sisältyy tosiaan tuo kausi, kun olin eduskunnassa 91-95. Ja... Kun minä olin ennen tuloa hyvin itsetuntovammainen, johtuen ehkä vaikeasta äitisuhteesta. Olin arka ja ujo ja pelkäsin esiintymistä. Että kun ajattelen tätä, että, että mitä minä olin ennen, niin entinen pirkko, arka, ujo, pelokas esiintymään ei olisi pystynyt tähän. Eli Jeesus on parantanut minun itsetuntovammani ja antanut rohkeutta. Se on ihan pankko myöntää ja siitä saa olla kiitollinen. Pirkko, sitten tuli tämmöinen aika, että sinulla alkoi 2000-luvulla taas tulla pahemmat sydänoireet. Ja vuonna 2004 elämäsi muuttui todella radikaalisti. Eli kerrotko vähän tästä tapahtumasta? Niin, silloin tosiaan tuli ne oikein vaikeat ajat ja sydänlääkkeitä lisättiin ja vaihdeltiin. Ja me olin niin onneton, kun minä en saanut nukuttua, kun aina ne rytmihäiriöt oli enimmäkseen yöaika. No sitten omalle sydänlääkärille niin soitin ja sanoin, että minä en jaksa enää. Että minä toivon melkein kuolemat, minä en jaksa enää. Ja sitten melko pian pääsinkin kysiin. Ja silloin minua oli jo pyydetty hengelliseen työhön. Minä olin sanonut, että, että minua kyllä kiinnostaa. Olin silloin jo eläkeputkessa. Että minua kyllä kiinnostaa, mutta minä en pysty sydämeni takia. Ja siellä kysissä sitten tarkoitus oli, että olisi poltettu se sähköinen oikorata sieltä sydämestä. Ja sitten tapahtui jotain merkillistä, eli kolme Kardiologia oli tutkimassa ja osa oli samoja kuin 99 kun oli aikaisemmin silloin ollut siellä. Ne ihmettelivät ääneen, että minnekä se on hävinnyt se 99 vuonna paikannettu synnynnäinen sydänvikaani vasemmalla puolella. Ei ole mitään. Ärsytettiin monella tavalla ja yritettiin käynnistää rytmihäiriöitä, mutta ei tullut. Hmm. Eli mitä oikein oli tapahtunut? Niin, se oli nyt, koska minun puolesta rukoiltiin paljon ja Jeesus kuuli rukoukset ja se oli todella ihmeellistä. Ja nyt sydänfilmeissäkin lukee, että VPV-syndroomalle tyypillistä delta-aaltoa ei enää näy ja PQ-aaltokin on normaali, kun se ennen mulla oli hyvin lyhyt. Hmm. No, Pirkko, millaista elämä on ollut nyt sitten parantamisen jälkeen? No, olen saanut taas niin uuden sydämen, tai uuden elämän ja uuden sydämenkin, parantuneen sydämen. Ja 30 vuotta jatkunut sydänkontrolli keskussairaalassa lopetettiin. Ja myös verenpaineeni korjaantui, en tarvitse enää verenpaineen lääkkeitä. Hmm. Mutta noiden pitkien rytmihäiriökausien jälkeen mulle jäi sellainen, sellainen rytmihäiriökammo. Että jos yksittäinen lyöntikin tulee, niin heti tuli semmoinen pelko päälle, niin mulla on semmoinen vähäinen sydänlääke, jota otan niin vähän, että sydänlääkäri sanoi, että sillä ei ole terapeuttista merkitystä, että, eli parantavaa merkitystä, mutta ehkä sillä on mulle vähän psyykkistä merkitystä. Hmm. Oletko voinut hiihtää taas? Sanoit, että että et saanut hiihtää aiemmin. On... Niin, olen todella hiihtänyt ja nauttinut Suomen kauniista luonnosta. Ja, ja nyt on vain se ongelma, kun talvet ovat lyhentyneet. Hmm. Niin viime talvena sitten yritin hiihtää enemmän ja enemmän. Ja viitenä päivänä peräkkäin hiihdin 94 kilometriä, eli 20 kilometriä neljänä päivänä siinä. Ja ei tullut mitään sydänongelmia, mutta rasitusvamma tuli jalkaan. Mm. Elämä on nyt siis ollut varmasti tosi hyvää tämän parantumisen jälkeen, voisin kuvitella, että iloitsit niin. siitä. Joo, 11 vuotta on jo tuosta parantumisesta ja olen todella kiitollinen siitä. Ja, ja 11 vuotta olen saanut tehdä hengellistä työtä vapaaehtoisena julistustyöntekijänä ja kaikesta tästä <coughs> anteeksi parantumisesta. Olen kiitollinen Jeesukselle, esirukoilijoille ja tietysti myös lääkäreille, jotka ovat minua hoitaneet. Kiitos oikein paljon tästä koskettavasta tarinasta, Pirkko Laakkonen. Kiitoksia.